Moi, mä oon Kevin Lankinen ja mä pelaan ammatikseni lätkää. Mulle Yle Arena toimii tiedonlähteenä ja arkistona ohjelmille, jotka mä oon missannut. Jos on joku juttu, mikä mua mietityttää tai mä haluan muuten vaan avartaa mun maailmankuvaa, niin yleensä Yle Arenassa löytyy aina joku hyvä dokkari. Tai sitten toisaalta, jos mä vaan haluan jotain rentoa, niin mä laitan aikuiset tai kimmon pyöriin ja sitten löytyykin semmonen hyvä kesäinen fiilis. Käy säkin ottaa Yle Areena haltuun ja käy tsekkaamaan